Ketä sä nyt tähän aikaan? No. Ei. Ja anteeksi, että tähän aikaan kuulen, meillä on hyvät korvat. Ja täällä onko sitä siis sokeria? Lainaisin sokeria, jos sinulla on, mutta... Sokeria? Joo, ei ole mitään muuta sokeria, jos vitsit ihan. Mulla on vähän sokeritilanne huono. No, mutta ei. No lainat sitten vähemmän kuin se on se. Mä lupaan, mä maksan sulle sitten takaisin. Mitä ikinä haluatko? Maksaisi ihan varmasti. Tulet minulle, meillä on kudini. Kyllä varaa. On. Minä saan parin päivän päästä rahaa, minä palautan sinulle. Jos teillä on varaa, niin miksi te tuotte keskellä yötä kummin mut sokeriin? Koska niin naiset siellä on pilleensä, sinäkin tulee. Ne haluais leipoa sillä hyvää piirakkaa. Ai, no jos me tuosta Tässä mä tein nyt sitä possaasta. Uskotte? Oli, minä menin teille. Kan sinulla tulee niin vähän haluaa. No niin, olkaa hyvä, kiitos. Oikeet kiitos. Mutta eikö vielä yhtään enempää? Ei oo yhtään enempää.